oikein paljon tervetuloa taas kaikille katsojille. Se on Jere täällä. Tällä kertaa mä teen haasteen. Tai voiko teiltä sanoa haasteeksi, mutta mä ainakin kutsun varmaan tätä haasteeksi. Eli tänään mä yritän tehdä 10 punnerusta. Ja hei, jos te luulette, että mä oon tämmönen laiha poika, joka ei ole ikinä käynyt salilla, niin käykää katsoa mun Instagram-tiliä. Siellä on kyllä aika monta kuvaa tai videota, jossa mä oon niinku salilla. Ja huomennakin mä varmaan menen salille. Mut kuitenkin, mä oon sillä tavalla vähän huono tässä, että mä en oo hirveesti tehnyt punnerruksia. Joskus mä tein aikoina aika paljon, mut nykyään mä en oo tehnyt niin paljon. Ja mä oon yrittänyt tehdä semmoista niinku rutiinia, että mä alkaisin niinku joka ilta tai joka aamu niinku tehdä ainakin yhdet punnerrukset ennen kuin nousen ylös tai menen nukkumaan, et silleen niinku tulee vähän semmoista tänne semmoista lihaksikasta juttua. Ja jos mä teen punnerruksen, niin te voitte sanoa, että jos mä teen jonkun asennon väärin. Et jotkut sanoo, että selkä pitäisi olla silleen, että se ei niinku yhtään liiku vaan tai mene silleen ihan tälleen. Et pitää niinku pitää olla suorana ja sit kädet saa vaan liikkuu näihin. Okei, nyt mennään aiheeseen. Lisää muuten tämmösiä treenausvideoita tai jotain semmoista, niin tykkää jos pidit ja kommentoi alas, jos sulla on jotain ehdotuksia, mitä mä voisin seuraavaksi tehdä ja mitä mieltä oli tästä videosta. Ja ei tässä muuta, tilaa kanava ja se on mun puolesta. Morjens!